Psst! Meille on yöaikana tullut lisää järkyttävän pimeitä hintoja vaatepuolelle. Ei ne kestä edes päivänvalo. Käydään vähän kurkkaamassa, minkälaisia juttuja täällä on. Siitä ensimmäisenä superpoistoa lasten kenkiä tästä rekistä. Euron pari nimenomaan, ei euron kappale. Ja lasten vaatteita meni eilen kuin kuumille kiville, mutta vielä niitäkin on tuossa 3 rekissä. Sieltä aikuisten vaatteita, euro-5 kappale. On tässä ja tuossa. Tällaisetkin aikuisten lököolohousut on ollut ennen jo tarjouksessa 10 ja nyt eurolla. Ja tässä rekissä lisää aikuisille euro-5 kappale. On paitaa ja toppia ja mitä vaan housua. Tässä 10 kappale. Tuosta fleesee monessa värissä. Ja neuletta. Eli tervetuloa ostoksille päivän pimeimmillä hinnoille tuuriin keskisen kauppaa. Väkkäräpakan tie 4.